No niin. Mikä tuo jäähdys oli? Tänään! No niin, elikkä siis. Tänä on ensimmäinen hakka. Tänään! Noin, okei. Oli vittu hiljaa. Säätänä hommaa, no niin. Eli... Tänään! Kioma! Tänään on ensimmäinen... Ai ensimmäistä on kolmas! No vittu nyt mitä jo YouTubea! Eli tänään! Tänään! Eli tänään... Jöttilä! Tänään! Oi tänne vittu on hiljaa! Eli tänään ton homo... Tänään! Tänään ton homo... Mikä vittu tos on hauska? Elikkä... Tänään! Mitä nyt ollaan? En voi olla. Saatana päättiin, no niin! Eli tänään... Tänään! On ensimmäinen hauska video! Joka Peppu sanoo brö.